älä nyt, et sä saa. Nyt ne kädet irti sen. No, elikkä pari päivää oli siellä kisoihin ja meillä on pienimuotoinen paniikki tuon kytkimen kanssa, kun tosiaan oli väärä rihla. Tehdään nyt sitten tämän kanssa, kun pistät sen siihen kiinni, niin mä laitan vielä tähän. Tuo vähän semmonen homma, että nyt ei kanna. Ja tuo, sit haettiin keskiöit, vanhat keskiöt ruuvataan noihin uusiin levyihin, mutta nyt meillä on sinne pieni probleema, että vähän niinku tuo jako heittää. Ei se mitään. Oho, sorry. Vedetään siihen milvaukeen uusi jako, niin... Mitä Jaakko on mieltä nyt? Kyllä mä sanon mitään. Millä prosentilla pussi on teipattu? Tänään eletään tiistai, perjantain tarvitsisi aamupäivän lähteä kisoihin ja pussi on teippaamattoman pihassa. Kyllä mä uskon, että jos se vaan lupaa teipassa, niin kyllä se teippaa se. Se on semmoinen mies vai? Vaikuttiko ihan asialliselta? Vitun milvaukeen. Mä oon niin paskoa istukoita, näet mitä istukoita. Istukoita on ihan paskoa, niin. Ei siihen mene. Tuolta on kyllä sit niinku... Mulla on suori. Vittuu tuo paska homma. Eikö Black Smokekin haistattanut paskat? Kyllä paljon, oot saanut sponsoriin noin. Niin. No niin, sit se voi haukkuu ihan täysin. Niin, mut nekin sai katoa, saatana pakettiauto oli se työkalu, heti kun haukku sitä. Juu. Et sä porannut sitä vielä? Porasinpa. Et mä porannu. Mä katon, mulla on suorituspaine, kun tuo yksi tasa. Aivan, kato nyt, me porasin. Mun kätit pärseit. No. Kato, nyt vasta meni. Tämä en nyt pysytä kameran kanssa, niin ei tässä ole lankaan hyvää. Pätkitäs näit ne mun hiuka ja sit lyödään nää niitä. Mihin helvet? Oliko niitä just eikä melkein määrä? On meillä ylimäärä. Oliko niitä kaksi ylimäärä? Neljä. Pätkästään näin, niin mitä tää näin? Niin ja sit kun ne niitit loppuun, niin haetaan rajalla juntulta jarrusatula niittein. Niin. Jumalauta, jos kuormautu jarrusatula pysyy jarrutuksessa paikalla, niin kyllä täytyy tommonenkin kytkilevy pysyä niillä niitä. Hän on kumminkin ihan samoin niittei pyydetty, vaan 5 kertaa enemmän rahaa niistä. Nää on vielä 6 kertaa paksumpia. Niin. Niin nyt pysyy siellä. Ei mitään, katsotaan millä homma lähtee luonnolla. Ei me tossa nurkaa sulle. Ei ainakaan yhtään vahvempi saa kuin 6 milliä. Ei. Olisiko mitään parempaa? Tarvittais sellanen 300 kiloa alas sinne. Ei tarvittais. Millä tää nurkka? Se on ainakin päin lattia. Päin lattia. Niin. Tää tänne. Joo, pöytää tuli lommo juuri. Tää kuvaa poikeen. Millä ei ruustukis? Koitetaan sitten. Et sä tänne, kuinka ne on kaukana. Jatkuu sieltä. Tää on ihan varmaan, että tää on toppa jättyy tänne. Hyvä, toki on toistus. Ei kellään pressiä tässä vähän. Poutas on. Muntipressi on vähän pitkä matka lähtee. Seuraava investaatio pressi. Kerros me oikein mitä se on. Tää on mun pressi ollut. Niin pilaat uusi kytkilevyjä. Juu. Tuo, eks tiedä tuo. Lähteekö siis mikään muu kuin väri? Juu. Kun mä menin rihlalle jo sekaisin, kun... Nyt se näki kamerakuvaa, niin ei se uskaltanut sanoa mitään. Siis
siis mehän Päristö. Tehdään uusia keskiöitä. Tämä on nyt vaan kokeilu, että kaikki ymmärtää, että eihän näin oikein se kilpa-autoon tehdä. Jos se onnistuu, niin niitä tehdään kaikki. Kytkin saatiin vähän aikaa sit nippuun, saatiin rihlat sopimaan ja täällä on laatikkoa menossa kiinni päin. Mikko leipoo sitä siihen nippuun ja tuossa ruvettiin hiukan kattoo bussiin jo valmiiksi. Valmiiksi sillä lailla, että jos se vielä vaikka kerkeisi teippaukseen, tässä on kerätty jo tavaraa vähän ulos hollilles ja ruvettu lastailemaan. Mitä äijä häärää täällä? Vähän näitä irti lentäne paloi takaisin. Vähän tehdään pientä fiksiä vielä. Siitä lähti jonkunnäköinen pelli repsottaa ja mitä täällä touhutaan? Täällä vähän nypitää tarroja irti, niin saadaan linja-auto teippaukseen. Joo, nyt kamera tarkentaa huonosti. Tosiaan nyt näyttäisi homma siltä, että saadaan vielä ehkä jopa teipit tähän ennen SM-sarjan avausta. Siinä on vähän rengasta ja telttaa ja pensakannua. Niitä täytyy ruveta suunnittelemaan ton kyytiin. Tai työkalua ja puolet on vielä hallis. Tää on aina tää kaudenavaus vähän tämmönen kiireinen hetki. Kiireinen hetki millään luona. Ei mulla mikään kiire. Eikö? Ei. Niin kato, tosa oli noit. Missä? Tosa on tuo lenkkisarja on tossa pussi. Tossa. Siellä on pulttee, tuolla on lenkit kaikki. Tuo. Siellä ei ole kaksi kakkoseen asti, siellä on kaikki. Ja siinä on jotain pieniä. Mä ajattelin, että heittää käsityökalut sit. Onko se tarpeeksi lenkkejä? Oo. Ja katsoin, että kumminkin rikotaan. Juu, täytyy purkaa siellä ja katsoa, että siellä on kaikki. Kun mä mietin, että jos ne löis ne räikkäsarjat, niin ne löis tähän laatikkoon. Juu. Nyt vaan, tiiäks, sä niputtais ne tohon. Lyödään ne sit perjantai vasta. Juu, lyödään ne sit vasta. Kyllä se on jo melkein lastattu. No. Mä heritin vieläkin toi sun lapios. Ei helvettiä. Saas mä sun kenttälapio siihen. Juu. Mä sit et sama. Kello rupee olemaan jo aika paljon, mut ehkä ei sitä kelloa saa näissä hommissa kattoo ihan niin tarkkaan. Mulla on koti tuo aika mennyt jo. Onko? Helvetti. Laskikas. Mitä tuo, rupeeko laatikko olemaan paikalla? Ihan milloin vaan. Sitä tätä tän päin sitten. Tuohon kannakkeen kohdalla pistet. Anne vaan. Hyvä. Periaatteessa pitäis mennä. Lähden. Olis hormeita. Tää olis niinku 100. Pistää siin pultti sit, jos se on 100. Antakaa pultti. No tää on melkein satanan kiinni täällä. Ei siin kuulu mitään muuta. Ei. Jos sä kasat varakytkin, kuka sen laittaa? Ei varmaan. Ei varmasti. Jätetään kotiin. Se siinä onkin, että jos meillä on varakytkin reissus mukaan, niin ei se kytkin silloin hajo. No ei hajo, ei. Sitä ei kyllä. Älä sanokkaan tolleen äkisellä. Meinaaks toi sitä, että jos meillä on semmoset mekaanikot mukana, mitkä toimii, niin me ei tähtee remonttia. Meinaako, ei tätä meinaa tässäkään saa paikalla, jos millä tämä sitten kisapaikalla saataisiin puntattua maasta käsin. Täytyy tälläkään isompi rei. Mutta kato Mikko, Mikko on tässä paikassa auto jäi korkeaa. Launa pizzaa puikolle. Puikko launa niin mutta on se nyt pienempi homma, kun sitä kansi paikalle. Eikö siis, sitä laatikko paikalle, se homma on jotain niin kiinni. Tää 13 pilli avaisin lisää. Tiedätkö, se olisi kanemmin jatkumutta. Reinaa kuplaa pakosarjaa. Mennä irrottaa sieltä sitten. Missä se kupla on? Koko on pian. Sitten et irrottamaan. Parkaan menet. Enkä mene. Sit sä lähdet honkailemaan kisoihin ilman starttimoottoria. Tätä ei saa kiinni. Mitä vittu on pihalla tapahtunut? Nyt varastaa sun saatana puutteet. Enkä varasta. Pukeluhakelu on siellä saatana. Lainaa vaan. Pukeen lopulta. Täytyskö meidän sen verran lyödä tänään käymään, niin koitetaan, että se kytki toimii. Energiaa, että ihan viuskaa. Joo, kyllä. Kello on nyt 23 ja nyt puhutaan jo puhelinkin virrasäästöä. 23.50.53 ja... Mitä se kello on? 23.50.59 tää hetkellä. Se kuulosti ihan niilokas kakkonen. Kuulosti. Kello on 9 vai 12? Kvartin kvaksita. Itse asiassa 8 minuuttia ja 50 sekuntia. Kello on 9 vai 10 vai 12? Tosahan vielä oli se yksi monipuntti. Mulla on kohta herätys. Tuo. Ei se vielä.
vastapainoa. Mennään kahden pyörään. Tummaa pojaa. Ja se kun pistää lattiaan pesuun, että tämä pääsee poikittaa. Ei tää tän sovi. Onks se siellä paikalla? Kato! Liani tippu sieltä. Tartsani lähtee siitä. Ei tää tän sovi. Oh, puuttuu Ville Nautassa tilipitappi. Sillä ei se kuulu. Artakas lykättiin se yksi soutuveden veteen, niin se puuttu tilipitappi, niin kuuluu pulipuli. Ja sit loppuu hiipihappi. Joo, no se helotti. Viisaiden hampaat leivät. Oh. Hyötäkis mieli nypäät tossa. Mut sit tarvii kyllä taas. Niin kuuluu se kolotuhan noin, että siihen saattaa sitten tuon kiinni. Jumala, olisiko lähtenyt? Reikki. Haluatko sä pidemmän jatkoa? Mikä tippuu? Rengas. Teksa kiristinen. Mitä tapahtuu? Ei ole lisää jatkoa. No ei tää kato, kun ei tää. Sulla on liian vähän jatkoa. No, ihan niinku semmonen väärin vitun jenkoja. Mopo, vedän tämmösen satana hitosen laatikkoon mopolta sen kultin väärin jenkoja. Kyllä se jollekin niin. Tuolla vaan korin sinne ketona. Kyllä. Pieni sauma siihen väliin ja tappi käyn, niin se toimii hyvää. Nyt lähti, nätisti. Hyvä, hyvä. Eikä muuten falska. Mistä sä sen tiiä? Mä pistin sen usetin uuden. Ja tää on tää chiliirty tohon mä sitä heittelen. Mä voin tehdä sen. Se on ainoa mikä on mulle niinku hyvä homma. Mikä? Heitä se tämä. Hei! On nyt hiukan pikkusen verran arvokkaita kylttejä äijä paiskoo niin tää satana pitki. Mikä se menee? Eikä ne mene mitään maksaa. Ne on maksettu jo. Ne on maksettu jo. Onks sä osarilta lätkiä ottanut? Juu. Viimeinen menee ensi kuussa. Sitten tuo, onko tää semmonen kapiini? Miks mä? Mikäs kapiini? Mä voin mennä. Mulla on kädet ihan paskasti. Voi putsaa ne. Siellä on uusi ompiratti. Mä annan sulle vaijeri. Tää on muuten sit ihan perseet. Voi reikä leipä. Hei, onko se maihdevipu jo kiinni? No, ei oo. Ei oo, onko sä tuttu se pultti? Onko sä jättö sen pultti niin halki? Onko se kaaveliputti vielä auki? No on. On. Tää yksi putti tässä. Syöks kaikki makkaraperunoita? Tää vitu. Hei. Juu. Mä syö mitään kuusio putti. Onko se holkki paikalla? Hanski. Holkki. Holkki. Muistatko sä minkä kun me irrotettiin tätä? Se ei ole äsken. Kuvittelisin, että on paikallaan. Kuvittelisin. Lakkaa kuvittelemaan, kun vittu paikallaan. Ei tämä tänne ole. No niin. Musta ihan niin kuin se on oloa, kello olisi jonkun verran. Ja... No niin, no. Mä ajattelin, että on ollut harrastuksen. Musta tulee face-fotaaja. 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 Paino nyt vittuu sit, satana, naama edes. Piip, piip, piip. Vähän myöhässä. Äikö se on päässyt? Juu, näkyy jää. Kato, niin me kosketellaan. Okei. Tuntuu syvältä. Mun rupesi ainakin. Älä räis siellä. Ei kun kuolasi vahingossa. Täällä on ammattikuvaaja. Oh. Silloin varo sit, ettei se kamera tipo. Tulee kamera tuossa perään, Mikko tulee roskiksi kaskoon. Mun täytyy soittaa johonkin rajalla ProSopi päivystykseen, jos tuolla tippuu. Mä en uskalla muuten. Koko ajan sä sitä ainakin vetelet sen. Viikonloppuun olisi kilpailu ja tota... Sarssaan rautu nippuu viikonlopuksi. Mut tota... Tänään vietiin linja-autoteippaukseen ja...
pojat teippaa sitä käsittääkseni yläylitte ja tota Ville on töissä nyten, mä tulin vähän helppaamaan omien töiden ohella tässä kohtaa ja toivotaan, että saadaan vehkeet nippuun, että tota alko se vaijeri vähän olemaan. Mä en tiedä näkyykö mitään, mutta ihan paskana ja toikin pää vähän tommonen, niin on se kumma, jos se ei toiminu. Mutta. Ei muuta kuin varaosakauppaa. Joo, ei oo paljon kerätty video ottaa, kun tää kisa on mun mennyt sen verran railakkaissa kiireisissä meiningissä. Pussi on teipattu tosiaan viime yön. Nyt ollaan vähän heitelty tota rompoolia kyytiin. Rengaskärryt tuottaa tuskaa, että mihin ne sopii. Näin onkin saadaan. Autokin sopi kyytiin. Oli ensimmäinen testaus itse asiassa kyytiä vasten. Että sopiiko se sinut? Kyllä se sinut sopii, oli se hyvin mitattu. Ei mitään, jatketaan pakkailua. Se ruppee olleen niinku pussilastaaminen pikkuhiljaa. Maalis, kattellaan vielä viimeiset tavarat, mitä tarvitaan mukaan ja sapuskat jääkaappiin ja on the road. Täältä on pöllitty kahvikeittimet mikrot mukaan, ei ole tosiaan vielä keretty investoimaan kaikkia uusia. Jaha, tuo jääkaapin täyttäminen alkanut. Pattu hinnassa jo samaa tahtia. Joo, ei mitään. Mitäs meillä löytyy tää? Tää on varmaan sun pussis. Se on mun pussi. Mistä se päivät? Ei oskaan näistä tölkeistä. Batteri ja Red Bulli tulee. Joo! Eiköhän tästä vielä kuule komian reisu saa raikasen. Mitä löytyy? Satana lämpöä. No se. Ei me noit pumppukärryä varmaan mukaan tarvi. En usko. Voidaan me laittaa tää kärpäslätkä kiinni. Lait kiinni vaan. Se on sit sillä lailla, että jos sä painat vinssiin liian pitkään, niin varmaan irtoo tuolta katostettua. Mä teisin tuossa patentumaan kouttuun. Vähän vahvemman rauhaan. Se on hieno pistää nyt, kun se on tuo ylhäällä. Niin on. Mut kyllä se varmaan sinne. Salavakki. Juus on, jos sitä liikaa painattaa, niin se vinssi saattaa tulla sieltä katosta alasettua. En tiedä, meneekö vaijeri poikki vai? Ei, ne täytyis nyppiä. Sitä on joku vähän aloittanut tuolta vasemmalta. Teippi tuossa meluun 200 kertaa. Se voi olla aika piukas siinä. Onko meillä kaikki? Kaima. Jaakko kyytiin ja rilli. Mihinkä se rilli laitetaan? Kuski jalkoihin. Sä sanoit, että täällä on niin vitu hyvät tilat. Itse asiassa mä suunnittelin rilliä just tohon, mihin nuo pakki laitettu. Menisikö se rilli tohon katolle, tohon kohtaan? Meidän täytyy sit suunnitella jossain vaiheessa vähän paremmin, tiedätkö sä sitä? Onko toi vesikannu? Joo, tää. Niin. Uino ilkeä väristeet. Tai se tarkoitatko se juomavet vai jäädysinestä? Nakkilalainen vesi on vähän tommoista eri muista. Joo, ei. Mitä puuttuu? Rilli. Jotain puuttuu ihan varmaan. Soi puhelinkin soi. Se on ollut mun mielestä muutenkin siellä niinku etuviistos. Sillä että sitä kattoo niinku tuulilasista eikä sivulasista. Se on ollut mun mielestä niinku siinä aika liki. Joo. Tosta ei voi tulla muuta kuin ihan helvetin hyvä. Ei oo muuta mahdollisuutta. No jos ei lavalla oo, niin mitä me niinku yritetään? Hitsat se tohon noin. Juu. No nyt siitä ei ainakaan näe yhtään mitään.
Joo, eikö se sitten ole hyvä? Se on hyvä. Ajattelin kans. Kummasta sitä kuuluu kattoo? Juu, ikkunat vai? Joo, tuo... Vittu, nyt tuli deja vu tässä tilanteessa. Se on huolestuttava. Kohta ne joku vitui. Kummasta tää on roikka mahtaa mennä? Kummasta tää on katottu niinku tuulilla siis vai? En mä tiedä, kummasta tää tykkää katteella sitä. En mä oo mikään vakkari kuskis. Mulla se on ihan sama, kunhan siitä näkee. Mistä maadotusta saadaan? Vittu tää maski, kyllä euromaski on vaan euromaski, mutta näin perhana automaattimaski, jonka täytyy kikkaa. Sen takia tää onkin keikkamaski. Jaha. Älä ihan siihen ainakaan heppaa sitä. Joo, älä siihen. Mä tarvii varmaan vähän rälläkkää. Se oli. Mä voin ottaa vaikka päävirran täältä tosta. Pannaan siihen sit vähän tota maaliin. Nyt se täytyis hakea paikalle se peili. Ei tää kato, ei tää tähän sovi. Otetaan se vallan pois, se on kumminkin vaan ojan puolella. Tuo, mihin suuntaan? Se, nyt on ainakin vähän huono. Se, hei hiuka takaisin! Vie hiuka! Saatana hyvä siinä! Onko se sillä lailla, että täältä on huono katto? Kyllä se tosa varmaan tuosta oven läpi kuuluu kattoa. Kyllä se voi olla. Käännäkö mä peiliin johonkin? Ei kun siinä on viimeisen päällä. Sillä lailla tää, tarviiks sä näkee tietää vartaa raapii? Juu, siinä on ihan tulee. Viimeisen päällä. Nyt on virtaa. Tätä ei sit saa ottaa videoon, kun mä rupeen töppäämään puikkoa siihen. Kato on Frederikin C-kaset mukaan jossa. Joo, Frederikin on muuten tuolla. Tuolla ei meillä muu muissi, juu. Mulla on muuten semmonen kutina, että Riina osti tähän mankankin. No periaatteessa voitais kerit äkkiä vielä vaihtaa. Jos siellä on vaan isot perseet eikä kauhean monta, tai mitä auto omaa, niin... Joo, tää näyttää kovin alkuperäiseltä. Niin on. Mä aina tykkään tästä lallirosteihin lähtemään. Tuli kertalaakista hyvää! Pehmeät rautasäännöt. Ei pysy yhtään. Tuo joku vasara, niin mä saan katsoa tuota kuonaa. Vasara? Niin siinähän se vika on. Ei tää kato, tota täytyy sulattaa siihen sellanen nööli ja kystiät. Kystiät? Tiedeks tiedä. Helvetti kato. Mimmäs se nyt on? No kato, ne on niinku huna ja kennoo tuo. Vittu. Se säkenöi. Nyt löytyy. Kiitos. Tomi vuoro. Tomi on vasara. Otas tuo. En. Ei. Murr. Mä en täällä ala. Onks sä vanha puikkohitsari ollut? Ettei sitä edes käännetty vielä minkään, jos on yhdessä sauma halki. Kyllä vielä tasa 12, niin en ihan kerkeä kyllä siihen varmaan. Vai ollaanko syömässä matkailu jossain vai ootteko muut syöneet? Kyllä
on mutteri tuolla. Ne? Ei se hapertuu tuo vitu peilirauta, tiedäksä, tos kukaan. Ehdit, ehdit sä mukkaa. Me hitsotaan linjapiiliin vielä. Tulee öljy peilis pihaan. Öljy peilis pihaan. Tää linja piiliin vielä. Mä tiedän, että sitä rammarikin vielä valittaa, jos semmonen rammari oli. Tää on jotain. Joo, Riinal mukaan pohjaa. Lisää Ville se rammari on! Tää on tuo Jonelil vielä hakemaan teet. Asia kun... Niin, ettei sitä asennet ihan vielä. Ei. Mikä siinä on sun... Mikä? Hä? Mikkataulu on siinä kuskin takana. Juu, siellä, se on omena toiminut ja ne on hyvät ollu. Mikko? Se on ihan sen näköinenkin, se on helvetin hyvä. Katosta aukeaa tällä kuskin takana. Se, mitä ne puhuit, kun mä en kuunnellut? Sulakeboksi. Aukee sieltä katosta sieltä. Tää kato hapertuu ihan täysin heti tästä. Niin näkyy. Täällä on sekin. Se aukee siinä juuri. Tästä. Ei minä sinne ylety. Selvä. Kaikki on vielä painanut. Mä luulen, että säkin on saattanut niitä vähän painella. Kyllä niillä oli täällä nappipainannus kisakysymys kohta. Okei. Okay. Kilpaa paino niitä. Joo. Laitiks vakkari toimiksi? Ainakin viimeksi kehut joku, että se muka toimii oikein. Tää lukee tän sitten valot jostain joku. Olisiko se vittu, mä muistin näkin. Siin. Tää lukee niitä Finland Travel Burreau M:n saari. Olisiko pistää joku? Ja täällä oli joku satana 100 per puoli. Täältä sai rullat vaan vaihdettua. Matka Harila. Eikö Venäjä? Missä se oli silloin, kun tämä haikki? Niin, siellä oli joku. Joku Venäjä oli jossain. Joku sivu. Nyt lähtee.